laittaa sitä frapsi päällä. Katsotaan miten käy. Käykää joku tutkimasta alempi kertaa, mä katson ylämä. Jalo. Pieni reppu, koska repussa niin. Muroja. Armeen kengät otus. Ottakaa armeen kengät. Topee, ota armeen En kengät. tarvi hää. Mä tiedän. Minä voisin kyllä ottaa, kun mulla on vaan working boost. Mitä tuolla on? Siellä on. Onko tää se lumpermi? Eikö tää on factory? Mitä siellä on? Alla. Duct tape. Onko factoryta miten pitkä matka? Siinä tulee vielä se Nitshoe. Mikä liekö se HNX, mikä ei. Niin sinne, entäs sitten? Siitä Jalo. vielä suoraan. Jalo. Vielä senkin ohi. Joo. Alright. Oi vitu Matti. Hei, kuka tulee juoksu? No Matias. Minä. Hyvä, etten aamu. Mä nyt vedän jololla nää kaikki vittu. Ei kiinnosta. Läsähtää jos läsähtää. Ei oo vielä kuulunut ampumiseen niin. Hei, jos tältä seuralta ei löytä mitään, niin vaihtaa vaan yksinkertaisesti servuja ja luutattaa lisää. Semmonen mahdollisimman tyhjä. Tuolla on jossain kukkuilla ne homotkin tällä jos. Ois ne aamu. Ai nyt ollaan näillä kohtalokkailla rakennuksilla. Älä. Koska me ruumit vielä. Hyvin Nyt kun mahdollista. sama servu ja kaikki olisi tuossa vielä. En tiedä, vois vaihtaa kyllä melkein tyhjempään servu. Aa. Nyt nää on kyllä käyty jo aika huolellisesti. Vasta tuo ala. Hei, joku Hei, puhuu! joku puhuu. Joku puhuu! Hello, hello! Hello, where are you? Luuletteko, että sanoo? Mitä sano? Hey, I hear you so low, where are you? Sanoisit, että olette friendly. Eikö mä mennä siis? Hei. Hiljaa. We have one gun, we are 3 people here. Don't come in here. Generally don't come in here. Just stay away from here. Which building are you? I know when I don't come in. Pitäisikö vaan vaihtaa serveriä? Eikös vähän parempi idea? Se on tässä meidän eessä olevassa tilassa. Okay. We gonna change server, so don't worry. Okay. Nyt tähän te olette ystävällisiä. En halua kuolla. No niin, minä Ettekö te enää bändittejä, miksi? No ei vittu kun... Meillä ei ollut yhdellä oli ase ja niillä oli molemmilla. Oliko sillä 2 jätkää? Oli. Misti? Kun se sanoi, että we are here inside and don't come. Nyt pelottaa. Tosi paljon. Niko ja Topi ehtikää servutella on nopeampi netti. Nikolla on nopea. Eikä oo, sulla on paljon. Miten ne? Mulla on 12 mekkaa, sulla on 16. Niin, mutta langata. Ota huomioon langata. Epi. Mistä epineen? No, minä menin jollekin serverin aikaa, tulko vielä, ettei kaikki kuole. Asa servulla. Yrittää nyt mennä. En pääse liittymään sinuun. No sitten mennään vittuun täältä. Tuolla on 4 pelaajia. Hyvä. Ootta minä katon, onko teillä päivä vai yö? Noniin, onko päivä vai yö? Ei. Yö vai päivä? Täällä on yö. Ja vittu pimeetä. Ihan vittu. Oi saata. Maximum number, joo. Tyhjä serveri ja se on täynnä. Toimii. Vai vittu, tuli samalla servulle. Täh? Niin tulin tänne pimmessä servua uudestaan. Hei, minä tulin serverille. Tuolla on joku taskulampulla heilu. Hei, tulkka tää. Ette te nyt sille pimmelle servulle mene. En minä sille mene. Ei vaan minä olin jossain pimmellä servulla ja siellä heilu joku taskulampu. Joo, mutta oot se Topin servulla? On. Minä tulen.
Oukes doukestan. Okis. Sami kannattaa vaihtaa sitä tyhjimpää seuraava. Jep. Jep, Oli klippeti tälläkin clack, paljon hehe. pelejä. Ootko sä tossa? Jep. Hei, joku lataas. Minä varmaan. Kun se kuuluu vasemmalta ja oikealta puolelta. Se kuuluu melkein aina, kun mennään serverille. Joku juoksee tossa Jos on vieressä. Minä juoksen nyt tällä ovelle. Hei, tässä on Revoskan panoksia. En tiedä, mutta missä nää Topi on? Niin mä tein tuon Nosturin luona, kun oli. Niin se missä on se nosturi ja se Jaa, keskellä. No, mä just sinne. Joo. Ei niinku täällä on. Peabodit, täällä on 4-5. Jou. Tykkäähän mullakin ase, jos Tulee panoksia. Jos vaan löydät. Hei, Nikko täällä on 20 panosta. Päivällä. Nikko, homo. Tässä on 7.62. Tuolla on iso reppu. Tuossa on Weapon-holsteri, ottakaa se. Mullahan se pisla ois. Mä oon 20 panosta. Pekele. Säätänä. Kellä se revolveri on? Mulla on ase. Revolveri. Pistooli. Liivituona. Hei Nikko, täällä sulle lipas perkele 30 panosta. Säätänä. Mis? Alhapuolellamme on 2 zombia. Se zombi. No niin. Saanko minä rätkästä? Aamanne vetosta. Ole leukaa. No niin. Missä toinen? Mitä? Ketä työ ammutta? Zombia. Nikko, ota piporet siihen tykkis. Hei, mitä tuolla on? Nikko, ota pipode. Mitä Onko täällä mitään sulle? päivityksiä tullut? Ootteko kahtanut? Nikko, auta! Ei vissi. Apua! Apua! Ootteko te siellä rakennuksessa vielä vai missä te ootte? Ollaan. Okei, mä jolotan parakeille. Mitä vittua tuo zombi oikein tuo? Vittu, se on johonkin NS. Talo. Kävelevä seinien läpi. Siellä toisessa rakennuksessa oli Firefighter akse ja... Täällä yläkerrassa on se holsteri ollut. Makki. No ottakaa joku vaikka reppu jos mahtuu näin. Kapi, ota holsteri. Niinku... Mikä holsteri? Kapi. Eka Oi parakki, vittu. tyhjää. Hei, täällä on ruumis. Mitä onko se ruumis vai onko se... Tää? Oliko tuo ruumis vai... Tähtääkö se... Se on appu! Appu! No niin, Missä? Parakkien eessä makkuu näin. Musiikki! Voi vittu! 2 tyyppiä! Nikko, nyt perkelee! Mä juoksen niin vitullista siksakkia, saatana. Nyt vaita tänne. Vaitatkaa, minä juoksen niin saatana muista siksakkia. Kummalla puolella? Parakkien eessä oli Erik. Niin. Siis ampuu tänne kumpaan suuntaan kahtoot. Sinä oot se teidän rakennuksen Meidän eessä. suunnilla. Missä se Nikko oot? No vittu, tässä on tämmönen muuri. Tässä meidän rakennuksen edessä, tässä lennonjohto. Oi vittu, kuollut jätkä. Ei saatana, ei muuten ollut. Missä te ootte? Mä oon Topin luona nyt. Missä te ootte? Tässä sen rakennuksen pihalla, missä työ äsken olitte. Missä se Nikko oot? Vittu täällä. Olla. No niin, siellä nää on sen toisen parakin eessä oli äsken. Ui vittu, mä sain. Aluksi kävin kattoo. Hei, kato, kuollut tyyppi. Menin parakin sisälle takaisin, menin ulos. Ei vittu. Ei onko se kuollut se tähtö maassa? No niin, nuo kun saapi hengiltä, niin huhhuh. Elä nyt! Olkaa hiljaa, älkää vittu kun te hengitätte niin kovasti. Osinkään. Mutta jos mä en pois sitä edestä, jos se tulee siitä, niin mä nähdään. Ei se tuu, kun mä näen ne vittu tästä. Miten siitä näet? Mä näen Ai. ne ylitä. Niin. Ah niin. Siellä oli Mosing ja M4, ne rätkiä niissä saatanasti. Tuolla se Mä en seisoo. ennen minua. Eiku seissuko? Missä? Missä? Ei se vittu oo tuo. Ei. Se oli siinä parakin eessä makkuuteen vittu. Sitä mä näytän, katoinkin, ei se näytä kuvalta. perse. No vittu kun se kuuli kun mä ammuin silloin niin. Tää nyt ei oikein mennyt niinku piti. No. No, aloin se repu ja sitten ajattelin, että... Tästä vähän oikasen ja hyppäsin ja... You are dead.
Ei vittu. Mitenkäs me nyt sovelletaan tätä tilannetta? Sä oot nyt Niko vähän niinku meidän toivo tässä. Niillä olisi meille molemmille asseet, että sun pitäis saada tapettua. No kato, Jolota tuon parakin tälle puolelle. Niin minä peittaan, minä juoksen sinne. Niin. Noniin. Mä voin peitata, niin ne keskittyis sinun, niin sinä tapaat ne. Siis Minnuun keskittyy. Minnuun keskittyy, kun mä juoksen sinne eteen. No eikä ammu, kun minä juoksen. Hiljaa, kun mä kuulen, sä kävelet tuossa toisella puolella. Mä jolotan. Jalo. Ne on hävinnyt. Onko Topi tuolla takana? Ehkä ne niinku painavaa exitti. Missä Matias on? Tässä toisen parakin eessä just. Tuolla mennään. Lähtiköhän ne? Ampu! Miss? Amppa, en minä vaan kuullut. Kuulu. Täältä takkaa ampu. Takkaa. Mikä täällä on 40 lipas? Joku rätkii. Minä en kuule mitään. Et sä Topi kuulu? Kuulen. Tossa on 40 lipas. Ei nyt, ei. Hiljaa, älkää puhuko! Älkääkä rapiskella. Kuka juoksee tuolla? Missä? Meni Se- tuonne rakennuksessa. Ase! Ase! Älä vittu! Missä? Täällä toisen parakin tuolla. Kun ei näe ketään. Niin, äänet kyllä kuuluu vaan. No ottakaa, mä tuun parakin takkaan, Niin se on tuossa, Niko, näit sä se? Missä? Tää, tästä, tule takas tähän! Äkkiä sä ammu se tästä! Siinä! Siellä! Saitko? No, ei Siellä on osu. molemmat. Ei osu. Se alkoi bleedaamaan ehkä. Joku juoksi siellä takana. Ja tappako kirves ihmisen? Joku ampu. Miten hyvin? Mä vuodan! Okei. You're dead. Topi, oot siellä toisella puolella. Tulin takaisin tähän. Kato Ne oli se- täällä. Kato se toinen nurkka. Ei näy. Vittu. Miksi mä jolotin liikaa? Mä ajattelin, että mä menen sitä, mä huijaan sitä, että se Niko pystyy ampumaan sitä. No mä näin sen, mä ammuin sitä. Se varmaan rupes vuotamaan. Se näytti niinku. Tuolla se Ampuu ainakin vieläkin. Ammut Matias. meni tohon koppiin. Ei ampunut Osuin minua. siihen. Tappakaan saatana, ampuu koko. Se on tossa... Kuolit. Topi, se tulee toiselta puolelta. Sieltä Saaja. Tulee. tulee. Missä nää on? No voi vittu. Mut se vuottaa. Jep, se kun tulisit tänne sä saisit ammuttua se. Se bleedaa niin vitusti se tähtää tuo. Missä nää oot? No tänne, kierrin tänne toiselle puolelle. Se vaan seisoo tuossa, emme uskalla mennä silloin kaverit kahtumassa. Tästä kun katot suoraan. Hei, otti assen pois. Ammus. GG. Tippu. Onko toinen? En näe. Mä en jolota. Mä katon tuota tallua. Ota sitä asees suoraan kättä. Tää ladata. Ai vittu, you're dead! Mistä se ampuu? Ne osuu halliin vasten, eli sieltä talolta päin. Joo, minuutti ampu. Kuolitko? Sieltä tuli toinenkin jätkä. Se oli kaksi jätkää vielä lisäksi. Vittu. Sunnuntai-päivä, hyvä päivä puolella. Ja vittu me... Jumala. Tuli minun selekki. Ois pitänyt vaihtaa servua. Miksi mä en vaihtu servua? Vittu ihan samaa! Vittu tää on parasta. No tää peli ei tästä pidä suutua, hei. Oi. Ei kaikki kuolit. Hei, yksi jätkä saat tapettu, jes.
Yhden killstreakki. Mahtako te olla siellä? Vittu kun jaksaa tykittää. Onko Topi enää hengissä? Oot sä Topi vielä hengissä? Tai siis on IRL, mutta... Game, eikö se